Kaikki tänne! Hmm? Meidän pitää syödä niin kuin normaali perhe. Mehän ollaan normaali perhe. Unohdin, että missä ne on. 1 + 1 on... Kuulkaa kaikki, prinsessa tuli. Tehkää jono kuvia varten. Tiedätkö oikeesti, mitä teet? Ei tässä mitään. Antakaa mulle mahi vielä kerran. Mä taas lukea kokeeseen. Nyt on kiirus, herra Peepuli. Runnut on pelottavia. Ei millään pahalla. Onko mun naamassa jotain? Sun naama on täydellinen.